7 kyläjuoppoa! Olipa kerran 7 kyläjuoppaa. Tarina alkaa kaukaisesta maasta Saksasta, jossa asuu kuningatar, joka on täysin narsisti ja haluaa olla kaikkein kaunein. Eräänä päivänä hän menee peililtään kyselemään kysymyksiä, niin kuin joka muukin päivä. Hän kysyy, että onko hän maan kaunein marsian. Peiliseni. Kuka on seksikein olento tässä universumissa? Minä olen varma, että sinä sanot, että se olen minä. Tai muuten minä paskosin kahtia. Mitä halusit? Senkin peili. Minä kysyin, kuka on seksikein olento universumissa? Joo, seksikäs olento. Nyt kun minä mietin, minulle tulee mieleen yksi vaihtoehto, joka on hyvä. Mutta sinä et ole se. Se on eräs kääpiö kaukaa metsässä olevasta mökistä. Hänet tunnetaan nimellään Viisas. Mitä vittua? Onko se kyläjuoppo Viisas, joka on siellä metsässä? Se on suhteellista, mutta minä tiedän vain, että Viisas tonttu on seksikkäin olento koko universumissa. Turpa kiinni senkin peili. Ei voi olla niin. Hei, miten menee linnut ja eläimet? Onko siellä kaivossa? Päivää! Minä olen nuori mies ja sinä olet rumma nainen. Älä mene pois! Kuka se on? Älä mene pois, nainen! Älä jätä mua yksin sä vain. Sä mua ilman ruma oot. Mä sut sietän yöks puen ja peittelen myös. Sä mun kyttyrä selkäinen ryppyinen nakka on sulla rääsyt ja multimanttinen Sparta. Mun miekka on myös, sut pelastaa voin. Ei tornipaita tarttee, kun lohikäärmeenkin nujerran vähän. Sä häipyä et saa ja jättää mua yksin tänne kaivolle unelmoimaan. Vitun nätti pullo, valkoinen kun sä. Tuu tänne, älä jätä mua.